Lisääntyneet huostaanotot ovat kasvattaneet sijaisperheiden tarvetta. Naantalissa on muisteltu jatkosodassa Yyttöön edustalla uponnutta panssarilaiva Ilmarista. Kriketti kasvattaa suosiotaan Suomessa. Hyvää tiistai-iltaa. Huostaanotot ovat lisääntyneet ja samalla sijaisperheiden tarve on kasvanut. Lounais-Suomessa tarvittaisiin satoja uusia sijaisperheitä. Sijaisvanhemmaksi voi ryhtyä myös yksin asuva aikuinen. Ulvilalainen Malmivuoren perhe päätti 2 vuotta sitten ottaa perheeseensä vielä yhden uuden jäsenen, nyt 4 vuotta täyttävän reippaan pojan. Ehkä se yksi suurimmista ajatuksista oli se, että meidän aikuisten täytyy huolehtia lapsista yhteisvastuullisesti ja se, että miksi ei meidän perhe voisi huolehtia lapsesta. Meillä oli 2 biologista lasta jo valmiina, niin tuntui siltä, että kyllä tässä joukon jatkona menisi hyvin 3:skin. Perhehoitoliiton Ajoissa kotiin -kampanja pyrkii lisäämään yleistä tietoisuutta sijaisvanhemmuudesta ja perhehoidon monimuotoisuudesta. No, me tarvitaan koko aika lisää lapsille perheitä, eli huostaanotot ei ole vähentyneet Suomessa, vaan edelleenkin lisääntyy. Ja perhehoito on nähty yhdeksi todella hyväksi sijaishuollon muodoksi. Suomessa perhehoidossa on noin 5,500 sijoitettua lasta, mikä on vain 1/3 kaikista kodin ulkopuolisista sijoituksista. Myös Lounais-Suomessa tarvittaisiin kipeästi vuosittain uusia sijaisperheitä. Lounais-Suomen alueella voisi arvioida, että 10 tai jopa 100 perheitä, että koska tarpeet on myös erilaisia, tarvitaan pitkäaikaiseen perhehoitoon, mutta tarvitaan myös tilapäiseen kriisiperhehoitoon tai sitten tukiperheiksi lapsille. Mitä kaikkea vaatii tulla sijaisäidiksi tai sijaisperheeksi? No mun mielestä se vaatii ihan sitä, mitä tavallinen perhe-elämäkin vaatii. Tai ennen kaikkea se vaatii sitä, että meidän arki on kuitenkin mun mielestä hyvin tavallista lapsiperheen arkea. Tietysti täytyy tykätä lapsista ja haluaa huolehtia lapsista ja elää lasten ehdoilla myöskin sitä elämäänsä. Me ollaan sitouduttu tähän niin kuin koko iäksemme ihan niin kuin meidän muihinkin lapsiin. Satakunnan vaalipiirin pilkkomisaikeet jakavat maakunnan kansanedustajien mielipiteitä. Yle Uutisten saamien tietojen mukaan Satakunnan vaalipiiri saatetaan jakaa ja yhdistää joko Pirkanmaan tai Varsinais-Suomen vaalipiiriin. Näin voi käydä, jos Uudenmaan vaalipiiri jaetaan 2. Jos nyt sitten vaalipiiri yhdistyisi johonkin toiseen, niin helposti se tarkoittaisi sitä, että maan niin kuin keskuskaupungeista olisi reaalisia mahdollisuuksia tulla valituksi. Jos meidät yhdistetään Varsinais-Suomeen, niin entistä enemmän valitaan Turusta ja joitakin Porista ja Raumalta, mutta muualta on hyvin vaikeaa. Toisenlaisiakin uskomuksia vaalipiirinvaihdon vaikutuksista löytyy. No, tämä ei ole uskon asia. Sanotaan paremminkin, että mä toivon, että tullaan yhdistämään tai pilkkomaan. Koska etelässä ja lännessä kaikki vaalipiirit ovat lähes 20 kansanedustajan vaalipiirejä ja Satakunta jäisi niin pieneksi, niin kyllä ilman muuta siinä kannattaa yhdistää jonkun toisen vaalipiirin kanssa. Uusi kaupunkilainen Seeger-osakeyhtiö on tehnyt yhteistyösopimuksen amerikkalaisen Fisker Automotiven kanssa. Seeger toimittaa levyjä Valmet Automotiven Uudenkaupungin tehtaalla rakennettaviin Fisker Karma-autoihin. Sopimus tuo 50 uutta työpaikkaa. Hallituksen kaavailevat kuntien suurliitokset ovat kasvattamassa seurakuntien kokoa. Yleensä seurakunnat ovat yhdistyneet kuntaliitosten yhteydessä. Piispat ovat tutustuneet Salon yhdistyneisiin seurakuntiin. Piispat ja muu kirkkoväki ovat kuntapäättäjien rinnalla isojen kysymysten edessä. Mitä tapahtuu pienempien kuntien aktiivisille seurakunnille, jos edessä on hallitusten lupaamia kuntien jättiliitoksia? Seurakunnat kun yleensä liitetään yhteen kuntaliitosten yhteydessä. Ja jos tämä kuntakoko kasvaa niin kuin aivan massiivisen suureksi, niin silloin näistä tulee erittäin vaikeasti käsiteltäviä. No, sehän nyt on kyllä niin kuin taas niin kuin toisaalta fakta, että ymmärtää näiden pienten pelon siinä, että kaikissa muutoksissa tapahtuu niin, että pienet ja reuna-alueet ovat sellaisia, joihin paljon tulee suurempia kysymysmerkkejä kuin suureen ja keskelle.
Kirkossa joudutaan nyt miettimään sitä vaihtoehtoa, että yhden seurakunnan sijaan kunnissa toimisi monta pienempää seurakuntaa. Tai ainakin niin, että sitten saman kunnan alueella seurakuntayhtymä, jolla on yhteinen talous. Tällä hetkellä yksittäisten seurakuntien tulevaisuus näyttää yhtä hämärältä kuin suomalaisten kuntien. Yksi asia kuitenkin erottaa suomalaiset kunnat ja seurakunnat. Seurakunnat eivät ole kovin velkaisia. Ne ovat kuitenkin hoitaneet niin kuin hyvinä vuosina talouttaan sillä tavalla, että niillä on jonkun verran liikkumavaraa. Jos vertaa kuntiin, niin seurakuntien velkaisuus on pienempi. Tosin taas toisaalta se liikkumavara, mitä voidaan tehdä, on paljon pienempi myöskin kuin kunnalla. Naantalissa on muisteltu 70 vuotta sitten Yttöön edustalla uponnutta panssarilaiva Ilmarista. Suomen laivaston lippulaivan kohtaloksi koitui merimiinan räjähdys. Laiva upposi 7 minuutissa ja vei mukanaan 271 merisotilasta. Panssarilaiva Ilmarisen muistotilaisuudessa Naantalissa oli mukana 3 mereltä pelastettua merisotilasta. Ilmarisella lukkomiehenä toiminut Lauri Pätäri muistelee kohtaloaan merellä laivan jo maatessa kallellaan nuoren miehen vieressä. Eikä siis mitään pelastumisesta ollut minkäänlaista käsitystä. Siinä ympäristö hiljeni. Pimeätähän oli silloin syyskuun 13. päivä 8:30 jälkeen. Ja olin sitten siinä vaiheessa, että tänne nyt sitten jäädään. Olin niin kuin tehnyt elämän selväksi, että näin on. Mutta kumminkin mä sitten vielä huusin, että täällä ollaan. En jaksa enää. Sieltä syttyi näistä vartiomenenvoottorista taskulamppu ja kohdistui sitten minuun. Nyt aivan muihin tunnelmiin. Kriketti kasvattaa suosiotaan Suomessa. Eniten lajia harrastavat Suomessa asuvat ulkomaalaiset. Suomalaiset löytävät harrastusryhmät lähinnä Puskaradion avulla. Turustakin löytyy kriketipelaajia. Krikettiä pidetään Suomessa lähinnä pesäpallon erikoisena sukulaisena. Meillä jääkiekon ja moottoriurheilun luvatussa maassa laji on jäänyt suuren yleisön osalta paitsioon. Kriketti on kuitenkin ottamassa yhä vahvempaa jalansijaa myös Suomessa. Että se on yllättävän aktiivisesti Suomessa sitä pelataan, joukkueita on pitkälti toista kymmentä ihan SM-liigassa, että kyllä se asema on aika vahva ja vahvistuu koko ajan aika huimaa vauhtia. Suurin osa kriketin harrastajista Suomessa on edelleen ulkomaalaisia. Pelaajia löytyy lukuisista maista, kuten Intiasta, Australiasta sekä Etelä-Afrikasta. We have so many of those immigrants or like the foreigners here, like for work, to study, and they all play cricket. And also like Finnish people are getting interested in these days. So there are like a couple of Finnish teams also involved in this league. Puitteet kriketin pelaamiseen paranevat kaiken aikaa. Olosuhteiden lisäksi harrastajat toivovat yleisen kiinnostuksen lajia kohtaan nousevan. The Finnish Cricket Association, they are trying to improve it. They have their own ground which is like grass and everything, like fully for cricket, and it's like quite good. Varsinkin pelaajat itse toivoo, että saataisiin sitä näkyvyyttä lisää ja sitten nuoria mukaan lisää toimintaa ja peliä, kiinnostusta ja myös sitten ihan paikallista suomalaisväestöä, mikä koko ajan onkin tapahtumassa, mutta hiljaa hyvä tulee. Ruotsin kruununprinsessa Victoria on lähettänyt eilen Tre Kronor purjealuksen matkalle kohti Maarianhaminaa ja Turkua. Alus kampanjoi puhtaamman meren puolesta. Kruununprinsessa Victoria ja prinssi Daniel saapuvat yhdessä aluksen kanssa Turkuun maanantaina. Sääennuste lupaa tuulia. Aamulla sadekuuroja tulee yleisesti, lämpötila on 11-15 astetta. Lounaistuuli on navakkaa tai kovaa. Iltapäivällä on odotettavissa monin paikoin sadekuuroja, paikoin voi myös ukkostaa. Lämpötila on noin 15 astetta, länsituuli on navakkaa. Varoituskartalla näkyy myrskyvaroitus ja kovan tuulen varoitus. Lisäuutisia löydät Yle Satakunnan ja Turun nettisivuilta. Näkemiin.